Aikaa vielä parikymmentä sekuntia vajaalla. Joukkue sai joukkueen rangaistuksen väärästä vaihdosta. Ja Tappara päässyt painamaan ja pistää kiekko maaliin. Lamppu syttyy maalin takana ja kiekko on ilmeisesti yli maaliviivan. Ja maali viimeistelee Valeri Krykov ja siirtää Tapparan näin ylivoimalla ajassa 6.52 1-0 johtoon. Nopea tilanteen rakennus tuosta aloituksen jälkeen. Jutila ampuu tuosta aika ahtaasta tilastakin vielä pienellä riskillä. Ampuu maalia kohti, Toskala torjuu kiekon ensin. Sitten siihen pääsee reboundille lyömään Krykov. Tuosta se liruu kiekko hissun kissun sen verran, että se käy siellä. Voisi kysyä, että oliko se Krykov tuon maalintekijä vai toinen kaveri tuo maalin kulmalla. Ilmeisesti Krykoville se merkitään. Katsotaan, korjaavatko itse sitten. Tässä tilanne vielä kuvakulmasta, joka todistaa, että kiekko todella selvästi käy. En tiedä, Joni Lehto siinä ilmeisesti oletti, että kiekko jää Toskalle. Hänellä olisi saattanut olla mahdollisuus torjua tuo tilanne. Joo. Minuutti, hän vetää kiekon taakse ja sieltä lähtee räväkästi. Se on Lasse Pirjetä, joka ampuu, vai onko se Kertz? Kyllä se oli Lasse Pirjetä tuosta. Lasse Pirjetä, joka vetää aloitusta suoraan Juha Vuorivirran syötöstä Tapparaan 2-0 johtoon. Yllättävä laukaus, ranneveto, joka menee ohi Vesa Toskalan ja sitten toiseen päähän kulmalla, vastassa Lehto, Helminen, Vuorivirtaa ja paikka Tapparalla ja Tappara käyttää sen. Pirjetä tekee toisen maalinsa, erinomaista työtä tekivät siinä kulmalla ja Vuorivirta. Kyllä, he pelaavat kiekon todella hyvin, varmaan nähdään kohta hidastettuna. Maalivahti Vesa Toskala torjuu taas ensimmäisen kiekon, mutta kakkoskiekkoon tulee Pirjetä todella voimakkaasti ja lyö kylmän viileästi reboundin sisään. Siinä ei enää Toskala kerkiä hätiin. Tässä se nähdään, tulee tuosta suoraan lapaa ja se on verkon periläinen kun kerkiää. Tässäkin kuvaavaa on, että Ilveksen puolustus on täysin tuulialla. Siinä on 3 Tappara kirvesrintaa lyömässä reboundia sisään ja ei Toskalalla ole mitään mahdollisuuksia päästä tuohon enää tuohon kakkoskiekkoon kiinni. Joni Lehto, Pasi Puistola eivät pysty estämään vahvaa Lasse Pirjetaa, joka vie Tapparan 3-0 johtoon. Tuleeko paikka Petriläiselle? Maalille noissa Kertz. Ja sitten kun Toskala siellä ilman mailaa, Kertz on ajanut siitä hänen mailansa käytännössä poikki ja takaa tulee paikalle. Onko se Ryan Duffy, joka iskee kiekko maaliin? Joka tapauksessa Tappara johtaa 4-0. Tässä tilanne ensin Petriläinen. Takaa tulee Kertz, tulee Joni Lehto, joka Lehto siinä itse asiassa aiheuttaa tuon Toskala mailan katkeamisen. Sitten Kertzillä paikka, hän harjoittelee siinä Sami Wallstenia. Kyllä siinä voisi tehdä pätkän opetusfilmiä tästä tilanteesta, kuinka ei oman pään peliä voi pelata. Siinä kiekon menetys seuraa toistaan ja sitten äijä seisoo vielä 4 keskellä noin vapaana. Saa hyvän syötön siihen ja tyypilliseen nikkaritapaan. Hyvä ranneveto tuosta aivan alapesään, eikä Toskalalla ole mitään mahdollisuuksia ylettyä tuohon. Hän on vielä tilanteessa ilman mailaa. Hänen oma mailansa menee aikaisemmin tuossa poikki. Yllättävää, että tuosta, jos Alexander Kersh ei tuosta saa syöttöä, hänhän tuona esityö tuolla tekee ja siirtää sitten kiekon tähän Ryan Duffylle. Tällä hetkellä on syöttäjäksi merkitty. Koska heidän kaikki nimimiehet varsinkin niin ei ole tänään ollut ehkä parhaimmalla pelipäällä ja silloin on niin valmentajalla keinot vähissä. Ja varsinkin nyt, kun Alexander Kersh iskee 5. maalin numerot 5-1, pelattu 17-20, Toskalan torjumakiekko tulee Alexander Kershille ja latvialaishyökkääjä pistää kiekko 5. kerran Ilves maaliin. Tyypillinen tilanne tälle illalle Ilves maalilla. Ensimmäisen laukauksen Toskala torjuu ihan hyvin siitä, mutta riboundi putoo suoraan Tapparan mieheen ja Ilveksen puolustajia ei näy mailla halmeilla ja kiekko on jälleen tyhjässä rysässä. Johannes Alanen, toisen polven huippu-urheilija maalin syöttäjänä ja maalintekoaika 17-20 eli 57-20 kokonaisaikaa. Ja nyt ilmeisesti siellä alkaa liekki sammua, mikä lopullisesti Ilves-leirissä. Näin on.
Tupsukorvat alkavat vähän Välissä Mesörs kuitenkin, Sami Wahlsten katkaisee. Tappara saa kiekon uudelleen ja sitten näkee sieltä. Se on Lasse Pirjeta. Tekee hattutempun. 3. maali. Rauhallinen rannelaukaus keskiviivalta. Ja pussi heilahtaa siellä yläkulman paikkeilla ja Tappara johtaa 6-2. Hän kruunaa loistavan iltansa kylmän rauhallisella ranneverolla. Hän saa tuossa rauhassa melkein pysähtyä keskiympyrään ja eihän ammattimies tuosta erehdy. Hän pistää keskelle rysää kiekon ja se on 3. eli hattutemppu.